Näin, ja tervetuloa Deju2T-terassilla osioon. Ja nyt ollaan, kuten nähdään, takanakin näkyy kalterit, niin kaltereiden takia pitää hommata tämmönen kuin Kakolan kalpea. Nyt päästiin oikeaan paikkaan, niin yritetään taas näyttää se tuohon kameraan. Noin. Kakolan kalpea Pale Ale. 0,5 litran tölkki. 4,7 volttia, pääsee hyppimään ympyrää. Ja Laitilan virvoitusjuomaa tehtaasta. Ja Turun Panimolta on tullut. Ja aina semmoinen erikoinen, mitä mä tässä näin, niin tää lukee ylhäällä, että yhteistyössä on voimamme. Ja Laitilan virvoitusjuoma tehtaan ja Turun Panimon yhteistuumin kehittämä raikkaasti humaloitu ja suodattamaton vaalea eili. Miksiköhän se pitää aina olla tupla V:llä tuo virvoitusjuomatehdas? En ole koskaan katsonut, että onko se niin kuin oikeeta suomea vai onko se vaan tämmönen erillinen sana, mutta terassilla ollaan jälleen kerran ja kisokin kävi kattelemassa, että saako hänkin, mutta kaljaa ei jaeta muiden kesken. Se juodaan itse ja nautitaan. Ja tosit saa lähetään maistelemaan, että mikä se on. Humala tuoksuu heti ensimmäisenä. Happoja löytyy. Eli ainakin tämmönen raikas maku tuli heti ensimmäisenä vastaan. Ja erittäin raikas maku tuli heti kielen päähän. Eli maku jää kielen päähän ja sitten tasoittuu siitä tuonne kielen reunoihin. Tämä on aika uusi tuttavuus. Ja ihan vähän hampaisee, ei niinkään ikeni. Mutta kielen päähän tuli semmoinen erikoinen maku heti. Ja nyt alkaa tuntumaan myös ikeni sekä tämmöinen vahva jälkimaku tuntuu tämmöisessä. Ei se mitään, kokeillaan vielä, kokeillaan uudestaan. Hyvin, hyvin voimakas maltaan maku. Ja ei mitään erikoista maa, semmoista ihmemakua ole, että ihan normaali olutta. Vettä, ohramallasta, humalaa, hiivaa. Niin kuin kuten useammatkin kaljat on. Eli ohramallas tulee sieltä hyvin, hyvin esille. Onko tuopissa eri maku? Kokeillaan. Tämähän on hurjan hyvää palvelua tänne terassille. Tuotiin vielä oikein tämmönen... Oi, nyt on pakko muuten näyttää. Mä oon aina näyttänyt hyviä tuoppeja, niin nyt näkyy. Homeri huutaa, to alcohol. Täältä jossain vaiheessa jotain daffiakin. Täytyy myöntää, se on tuopissa erimakoinen. Ei tule tuopissa semmoista niin kuin hirveän kirpeätä makua heti. Ei tule semmoista niin kuin hiilihapokkuutta, mikä purskuaa siellä. Kannattaa miettiä, kannattaa ihan oikeasti käydä testaamassa, kumpa se on parempaa. Onko se tölkissä se todella kirpsakka vaiko tuopissa semmoinen todella hyvä ja maukas. En tiedä kumpi on parempi, mutta kannattaa käydä testaamassa ja kokeillaan vielä purskuttelutesti. Hui! Sehän täytti koko suun heti. Eli todella kuohkeaa on ja hui. Kyllä. Mutta täytyy myöntää tästä. Mä oon sanonut, että tuopissa ja tämmöisistä, sen takia mä oon tehnyt eri videoitakin, että mä oon aina maininnut, että onko se tölkki vai onko se tuoppi, mutta nyt mä ajetaan molemmat. Niin kannattaa aina maistaa molemmat. Niissä on eroja ja ne maistuu eri tavalla. Että onko se sitten tölkissä, tuopissa tai hanasta. Siinä on aina pieni makuero. Jokaista kannattaa aina käydä kokeilemassa, testaamassa ja mistä tykkää. Mutta jatketaan kesää. Nyt ollaan päästy Kakolaan kaltereiden taakse. Itse asiassa tämä kyllä näyttää semmoiselta hyvin kalteroidulta pyöreistä huoneesta. Varmaankin on tarkoitus ideoida se, että kun löytää sen pyöreän huoneen nurkan, niin sitten löytää oikean oluenkin.
Mutta seuraavan jaksoon seuraavaan olueeseen ja pitäkää hyvä kesä.